Taas on se aika vuodesta, kun Helsinki International Film Festival, eli Rakkautta ja anarkiaa -festivaali valtaa Helsingin. Me ollaan täällä Kampin kauppakeskuksen pop-up-lipunmyyntipisteessä. Kello on ihan just 10 ja tuossa takana on alkamassa näytöskohtaisten lippujen ennakkomyynti. Mennään vähän katsomaan, mikä siellä on fiilis. Mitä löytyy listalta tänä vuonna? Pystytkö heittämään jotain tärppejä? No joo, Love and Peace oli ainakin sellainen, mikä ensimmäisenä kiinnitti huomiota, että sen haluaa ehdottomasti nähdä. Että se oli. Ja sitten on noita animaatioita ja tuollaista, että niitä on kiva, kun on erilaisia erityyppisiä animaatioita tarjolla, niin kiva nähdä niitä. Joku tietty leffa tänä vuonna, mihin haluat varmistaa, että saat liput? Kyllä, Elle. Olen odottanut puoli vuotta sitä. Okei, sä oot Paul Verhoeven-fani. Vaan väärin, Isabelle Hubertin ystävä. Brownisella muraa, mä näin siitä trailerin netissä ja se näytti vaan niin mielenkiintoista, tuommoinen suomalainen tavallaan vähän absurdi ja taiteellinen elokuva jostain suomalaisista samuraista, niin se oli vähän sellainen, mitä oli pakko nähdä. On noin 30 leffaa, jotka mä haluaisin nähdä, että nyt mun täytyy vaan karsia siihen 11, kun mulla on sarjalippu, että on nyt tosi vaikea paikka. Sulla on ihan hyvä nippu siinä kädessä, mitäs tarttu mukaan? No, tässä on aika paljon Aasian leffoja, mutta myöskin jonkin verran draamaa ja tämmöistä. Ei pitää mennä Finkin ostaa lisää. Onko jotain klubeja leffojen lisäksi, mihin aiot osallistua? Enikä klubeja. Kyllä ne on elokuvia, mitä mä aion katsoa ja istua siellä pimeässä teatterissa paljon.